mitä evästä haetaan? Tulee hieno sää tänään. Netkapeli on... takataskussa. Joo. No.
Entäs tämä? Ei tämä puto. Vittu kun mulla on niin kova kuin minä olen. 100 litraa juttu. Mitä sun on? Mitä kello? Joo, kiitoksia. Olkaa hyvä. Sulla on väärä takki päällä. Onko? Mä oon zoomit mahdollisimman pienellä. Ottaaks mun naama? No niin. Riittää. Mä oon mitä Juha, läjää tässä reisauto käynti. Eväsauto. Jää parkki.